Hyvää iltapäivää. Minunkin puolestani on tosiaan Korpelan Tuija täältä Kelan tutkimusryhmästä. Ja kuten Henna-Mari tuossa äsken kertoi, niin on näitä toimeentulotukiaineistoja tässä vuoden ajan tarkastellut. Ja nyt sitten katsoin vähän tarkemmin tätä seminaaria varten näitä omaishoitajien tilannetta, että miten se näyttäytyy siellä toimeentulotukipuolella. Ihan ensimmäisenä ajattelin nyt kerrata, että mikä se toimeentulotuki on. Eli se on tosiaan viimesijainen harkinnanvarainen tukimuoto, jota voi hakea siinä vaiheessa, kun mitkään omat kotitalouden tulot tai varat eivät riitä kattamaan niitä menoja, mitä syntyy. Ja toimeentulotuki koostuu kolmesta eri osasta. Siinä on tämä perustoimeentulotuki, sitten on täydentävä ja ehkäisevä toimeentulotuki, joista edelleen vastaa kunnat, kun taas sitten tämä perustoimeentulotuki siirrettiin tosiaan reilu vuosi sitten Kelan vastuulle kunnilta. Ja siinä oli tämmöinen siirtymäaika, eli tammimaaliskuulla viime vuonna, niin kunnat saattoivat vielä myöntää toimeentulotukea tai tätä perustoimeentulotukea, joten siltä osin nämä tiedot on vielä vähän puutteellisia viime vuoden osalta, mutta aika hyvin antavat kuitenkin kuvan monenlaisista ilmiöistä. Tosiaan tämä perustoimeentulotuki, joka nyt on Kelan vastuulla, niin sen myöntäminen perustuu ihan puhtaasti semmoiseen laskutoimitukseen, missä otetaan huomioon kaikki kotitalouden käytettävissä olevat tulot ja sitten katsotaan, mitkä on ne menot, ja sen erotuksen saa yleensä sitten, voi saada toimeentulotukena, jos siitä jää jotain menoja kattamatta. Ja toimeentulotuki on perhekohtainen. Siinä perheeseen luetaan kuuluvaksi niin kuin henkilö ja puoliso ja alaikäiset lapset, eli sitten jos on täysi-ikäisiä lapsia, jotka asuvat vanhempiensa kanssa, niin he muodostavat oman toimeentulotukikotitalouden. Ja tuohon mä oon koonnut esille, että minkä tyyppisiä nämä on nämä perusosa. Seuraavalla dialla sitten kerron tarkemmin, että mitä sillä perusosalla tulisi kattaa. Mutta ne vaihtelee vähän eri kotitaloustyypeittäin. Eli jos on yksin asuva ja lapseton, niin katsotaan, että perusmenot pystyisi kattamaan hieman alle 500 eurolla, ja sitten jos on kaksi aikuista, niin se vähän putoaa se summa per henkilö. Ja yksinhuoltajalla taas on vastaavasti vähän korkeampi summa, ja sitten lapsilla taas jokaista lasta kohden on oma perusosansa, joka riippuu lapsen iästä ja sitten kuinka monta lasta perheessä on. Ja sitten on vielä tämmöinen just tämä täysi-ikäisen vanhempansa luona asuvan henkilön perusosa. Eli esimerkiksi nyt jos ajattelee omaishoitajia, niin jos on aikuinen, vaikka yli 50-vuotias ja asuu oman vanhempansa luona, niin silloin tämä perusosa on nimenomaan se, joka koskee sitten tätä henkilöä. Ja sillä perusosalla, mitä äsken oli ne luvut tuossa, niin sillä on tosiaan tarkoitus kattaa ravinto- ja vaatemenot, vähäiset terveydenhuoltomenot, henkilökohtaisen ja kodin hygienian liittyvät menot, paikallisliikenteen käyttö, sanomalehti, tietoliikenne, puhelin, harrastus- ja virkistystoiminta, eli aikamoinen määrä menoja, että kuukausittain on jossain laskettu, että tällaisella summalla pitäisi nämä menot kattaa. Ja sen lisäksi perustoimeentulotuessa, eli tässä Kelan nykyään maksamassa tuessa, niin otetaan huomioon vielä kohtuullisen suuruisina, eli käytännössä menojen mukaan usein, niin asumismenot ja sitten muut kuin perusosaan sisältyvät julkisen terveydenhuollon menot. Eli siinä voi saada maksusitoumuksen lääkkeisiin, ja silloin käytännössä lääkkeet korvataan sitten apteekista tai saa maksutta sieltä, niin ja apteekki laskuttaa ne sitten Kelalta. Ja lisäksi vielä muutamia muita menoja, mitkä menee sitten sen mukaan, paljonko ne menot käytännössä tosiallisesti on.
ne tulot, mitä huomioidaan perustoimeentulotuessa tai sitä laskiessa, on kotitalouden käytettävissä olevat nettotulot ja varat. Eli tämä sisältää etuustulot, ansiotulot, siinä on pieni semmoinen tuo noin 150 euroa kuukaudessa, minkä voi tienata, ja se ei vaikuta mihinkään, mutta sen jälkeen kaikki ansiotulot huomioidaan tuloina, ja tämän lisäksi kaikki säästöt, sijoitukset ja muu varallisuus. Että asumiskäytössä olevaa asuntoa eikä sitten muita varoja, joiden katsotaan olevan tarpeen toimeentuloturvaamiseksi, niin niitä ei huomioida, mutta muuten esimerkiksi sijoitukset ja muut rahastot pyydetään realisoimaan. Mutta tosiaan tässä on semmoinen poikkeus, mikä nyt erityisesti varmaan omaishoitajien osalta on olennainen muistaa, että vammaisetuuksia ei huomioida tulona. Et esimerkiksi lapsilisät huomioidaan ja kaikki muut etuudet sen suuruisena, kun ne saadaan, mutta vammaisetuuksia ei. Tosiaan viime vuoden aikana Kelasta maksettiin sitten perustoimeentulotukea ja sitä maksettiin hieman reilulle 400 000 henkilölle. Se on noin 7% Suomen väestöstä. Ja henkilöt asui vajassa 300 000 kotitaloudessa, eli joissakin kotitalouksissa oli useampia henkilöitä. Mutta noin puolet näistä kotitalouksista oli kuitenkin työttömiä yhden hengen kotitalouksia. Ja vain noin 6% keskimäärin oli ansiotuloja kuukausittain tarkasteltuna. Ja omaishoitajan tuen palkkio on tässä sitten laskettu ansiotuloksi. Sitten päästäänkin itse asiaan. Nyt kun tiedätte ehkä tarkemmin, mistä on kyse, niin tarkastelen tässä omaishoitajia ja heidän saamaansa perustoimeentulotukea. Tässä on semmoinen huomio nyt, että jos henkilö on yhtenä kuukautena viime vuonna saanut sekä toimeentulotukea että omaishoidon tuen tätä palkkioa, niin sitten hän on mukana tässä tarkastelussa. Eli ei ole välttämättä koko aikaa saanut kumpaakaan. No, päätulos nyt on sinänsä ihan positiivinen, että vain pieni osa omaishoitajista sai perustoimeentulotukea vuonna 2017. Se on siinä mielessä ihan positiivinen tulos, että silloin, koska perustoimeentulotuki tai toimeentulotuen saajat on yleensä, voidaan ajatella, että on niin kuin hyvin hankalassa tilanteessa, että tulot eivät tosiaan riitä kattamaan kaikkia menoja. Että se on ihan positiivista, että sieltä ei paljon omaishoitajia löydy, mutta noin 3% on kuitenkin heitäkin. Tässä on tosiaan verrattu nyt vähän eri vuosien tietoja, että ihan tarkkaa lukumäärää on vaikea sanoa, mutta 2016 vuoden THL:n tietojen mukaan oli vähän reilu 44 000 omaishoitajaa ja sitten taas näitä perustoimeentulotukea Kelasta saaneita, niin omaishoitajan tuen palkkiota saaneita oli vajaa 1300 henkilöä. Ja nyt katsotaan tarkemmin, että minkä tyyppisissä kotitalouksissa se tarve toimeentulotuelle on sitten vielä lisäksi. Se on vielä kuukausittain tarkasteltuna, eli jos oli 1300 eri henkilöä, niin se hieman vaihtelee. Siellä on suhteellisen pysyvä porukka, mutta kuukausittain on kyse noin 500-600 omaishoitajasta, jotka saa tukea. Ja nämä ensimmäiset tammi-helmi-maaliskuu on tässä nyt katkoviivalla merkitty, koska ne ei tosiaan ole vielä kattavia tietoja koko maasta. Sitten tosiaan tarkastelin tätä, että kuinka pitkään tai kuinka monena kuukautena se toimeentulotukea ovat sitten saaneet nämä, jotka on mukana tässä aineistossa omaishoitajina. Ja keskimäärin se on ollut 6,9 kuukautena. Että se valtakunnallinen niin kuin koko maan keskiarvo kaikista toimeentulotuen saajista on vähän alhaisempi. Eli vaikuttaa siltä, että se tuen tarve on sitten toistuvampaa tai pysyvämpää. Että
Mutta siellä on huomattavan paljon, on sitten just näitä, jotka saa hyvin pitkään ja sitten tuolla taas on muutama, tai niin kuin toinen huippu on sitten tuolla toisessa päässä, eli ketkä saa vaan ihan tilapäisesti 1-3 kuukautta. Tein samanlaisen tarkastelun siitä aineistosta, että kuinka monena kuukautena sitä hoitopalkkiota on sitten keskimäärin saatu. Mutta tässä on nyt se pitää muistaa, että tässä on sitten vain ne kuukaudet, jolloin on saatu myös toimeentulotukea, mutta että siellä oli vähän isompi huippu täällä 1-3 kuukautta kohdalla ja vähän vähemmän oli niitä, jotka sitten olisi jatkuvasti saanut molempia tukia. Sitten on tosiaan tarkastellut näitä, minkä tyyppisiä kotitalouksia omaishoitajilla on näillä perustoimeentulotukea saaneilla. Ja valtaosa on tosiaan naisia näistä omaishoitajista, jotka on saanut toimeentulotukea. Ja sitten pääasiallisesti tuossa sanoisinko, että 35-54-vuotiaita keski-ikäisiä. Tämä vastaa aika lailla aikaisempia tietoja, mitä on ollut saatavilla vain Helsingistä. Eli silloinkin se huomattiin, että oli pääasiallisesti tätä ikäluokkaa, että ei ollut hirveästi siellä yli 60 ikävuoden niin näitä toimeentulotukea saavia omaishoitajia. Ja sitten alueellisesti, kun tarkastellaan, niin Uudellamaalla on ihan selkeä huippu, eli 42% perustoimeentulotukea ja omaishoidon tuen hoitopalkkioita saaneista henkilöistä asui Uudellamaalla. Muualla on sitten vähän vähemmän. Tämä ihan näkyy kyllä kaikissa toimeentulotuen tilastoissa, että Uusimaa on huippu, mutta tämä on vielä vähän korostuneemmin, että se tarve on täällä selkeämpi. Ja sitten kun katsoin vielä erikseen, että miten se Uusimaa sitten jakautuu, niin siellä Helsingissä oli suurin osa, eli yli puolet. Sitten on Vantaa, Espoo ja muut tuossa mukana. Tässäkin on yksi kuvio, josta voi sanoa, että ero on hyvin paljon muista toimeentulotuen saajien profiilista, eli 2/3 perustoimeentulotukea saaneista omaishoitajista oli lapsiperheellisiä, kahdenhuoltajan perheitä, yksinhuoltajaperheitä. Sitten on lapsettomat parit, on seuraavaksi suurin porukka. Sitten on tosiaan yksin asuvia ja muita yhden hengen kotitalouksia, jotka on sitten sisarusten kanssa asuvia tai muiden ei-sukulaisten kanssa asuvia. Ja sitten on vanhemman luona asuvia, on tuo 4%. Mutta kuten siinä ihan alussa mainitsin, niin perustoimeentulotuen saajista niin tosi suuri osa on yksin asuvia. Mutta tässä se on huomattavasti pienempi porukka. Mutta varmaan se liittyy ihan sillä, että usein hoidetaan sitä perheenjäsentä ja asutaan samassa kotitaloudessa. Toinen havainto vähän tähän liittyen on se, että nämä omaishoitajien kotitaloudet on huomattavasti suurempia. Eli siellä oli paljonkin tämmöisiä, missä on 5 henkilöä tai vielä enemmän. Se on ihan erottuu kyllä. Eli monesti ne on sitten tosiaankin lapsiperheistä on kyse. Eli siellä voi olla 10 lasta joissain kotitalouksissa. Ja todennäköisesti silloin on, tässä ei ole pystytty erottelemaan sitä, että keitä nämä omaishoitajat näissä kotitalouksissa, mutta että voidaan päätellä, että todennäköisesti lapsia ainakin kohtuullisen suuri osa. Saako kysyä selvennys, mikä on se? Mitkä on se yhden henkilön kotitalous, jossa on omaishoito? No, mä en tiedä, siis voi olla niin, että ei välttämättä, tai käsittääkseni voi kuitenkin asua erillään esimerkiksi omista vanhemmistaan ja
toimia omaishoitajana. Että todennäköisesti näitä tapauksia sitten henkilöitä. Mutta hyvä täsmennys. Sitten tässä on katsottu ikään kuin pääasiallista toimintaa. Tämä ei ole tietenkään aukoton tarkastelu, mutta tässä on muilla tulonlähteillä ensisijaisesti katsottu muut tulonlähteet ja sen jälkeen, sit jos ei ole muita tulonlähteitä ja on pelkästään sitä omaishoidon tuen hoitopalkkioa saava, niin silloin on laskettu omaa perheenjäsentä hoitavaksi. Ja näitä on noin kolmasosa, vähän reilu kolmasosa. Mutta sen lisäksi siellä on työttömiä, eli työttömyysturvaa saavia. Sitten on työllisiä, eli muissa muuta ansiotuloja saavia. Sitten on näitä lasta hoitavia tai myös itse sairaspäivärahaa saavia tai työkyvyttömyyseläkkeellä olevia tai eläkeläisiä. Ja sitten jonkin verran opiskelijoita ja koululaisia. Sitten vielä tarkastellut tarkemmin näitä perustoimeentulotukea saaneiden omaishoitajien tuloja ja menoja ihan siltä kannalta, että minkälaisen osan se omaishoidon tuen hoitopalkkio ja sitten toisaalta perustoimeentulotuki muodostaa siitä kokonaistuloista. Ja niin tosiaan tulon lähteitä on aika paljon ja keskimääräinen omaishoidon tuen palkkio niin ne kuukausina, kun sitä on saanut, niin oli tuo 364 euroa kuukaudessa. Ja sitten taas keskimääräinen kotitaloudelle maksettu perustoimeentulotuki oli vähän enemmän, eli 519 euroa kuukaudessa. Ja kaiken kaikkiaan keskimääräiset käytettävissä olevat tulot sillä kotitaloudella oli vähän reilu 2000 euroa, 2245 euroa kuukaudessa. Ja noiden perustoimeentulotuen ja sitten sen hoitopalkkion lisäksi, niin se sisältää asumistukea keskimäärin vähän alle 500 euroa ja muita etuuksia vähän alle 800 euroa ja sitten muita tuloja vielä vähän vajaan satasen. Ja tästä tosiaan puuttuu ne vammaisetuudet, mitkä varmaan kyllä sitten näkyisivät siellä myös. Mutta nämä tulot tosiaan vaihtelevat aika paljon kotitalouden rakenteen mukaan, eli tuolla lapsiperheillä niin on sitten, tässä on toi vihreä alinpalkki tai keltainen ehkä jossain valossa, niin se on se toimeentulotuen osuus. Sininen, vaaleansininen on asumistuki, oranssi on muut etuudet keskimäärin, sitten pinkki, jota vähän näkyy jossain, on ne muut tulot ja sitten tuo tumman sininen ylinkohta on sitten tämä omaishoidon tuen hoitopalkkio. Ja tästä nyt näkee esimerkiksi sen, että niillä vanhemman luona asuvilla henkilöillä niin ei juuri ole muita tuloja kuin perustoimeentulotuki ja sitten tämä omaishoitajan palkkio ja se omaishoitajan palkkio muodostaa suuremman osan vielä siitä tuloista. Sitten taas lapsiperheillä niin lapsilisät ja mahdolliset muut etuudet niin näkyy sitten siinä, että tuo oranssipalkki on aika iso. Ja tässä Kelassa tosiaan pyritään vähän myös seuraamaan sitä, että mihinkä sitä perustoimeentulotukea, mistä se tarve muodostuu, eli minkälaisiin menoihin sitä menee. Ja sitten on laskennallisesti laskettu, että perusosaan menee tietty osa ja varsinaisiin asumismenoihin menee tietty osa. Ja sitten, että kuinka paljon menee terveydenhoitomenoihin ja sitten muihin. Niin toi asumiseen liittyvä osuus, se on aika iso sekä ihan ylipäänsä. Eli tuossa ylempänä näkyy kaikkiaan Kelan maksama perustoimeentulotuki viime vuonna. Ja alempana on sitten nimenomaan omaishoitajille maksettu perustoimeentulotuki, niin tässä on ehkä se selkein ero on siinä, että terveydenhoitomenoihin menee kyllä huomattavasti suurempi osa sitten näissä omaishoitajien perheissä. Mutta asuminen ottaa siitäkin aika ison osan, eli varmaan voi osittain liittyä just siihen, että Uudellamaalla on paljon
oli paljon tätä tarvetta ja täällä on kallis asuminen, mutta sitten myös kyllä toi terveydenhoitomenot on huomattava osa ja sen takia katsoinkin sitä vähän tarkemmin, että minkälaista terveydenhoitomenoista on kyse, niin pääasiallisesti ne menot on lääkekustannuksia ja niitä on keskimäärin 55 euroa kuukaudessa, mutta sitten taas kun kaikkina kuukausina niitä ei ole, niin katsoin erikseen, että sitten vaan ne kuukaudet, jolloin niitä on, niin sitten on 112 euroa kuukaudessa oli se keskimääräinen meno. Ja näitä lääkekustannuksia tosiaan oli 4/5 omaishoitajien kotitalouksista, eli valtaosalla. Ja keskimäärin vähän reilun 4. kuukautena. Ja toinen oli sitten terveyskeskusmaksut, poliklinikkamaksut, päiväkirurgiset toimenpidemaksut, lääkärin palkkiot ja sairaalahoitopäivämaksut. Niitä oli hieman harvemmin ja hieman harvemmalla, mutta jonkin verran kuitenkin niitäkin. Kaiken kaikkiaan yhteenvetona tästä sanoisin, että tosiaan vain pieni osa omaishoitajista sai vuonna 2017 perustoimeentulotukea. Ja verrattuna muihin perustoimeentulotuen saajiin oli selvästi useammin keski-ikäisiä naisia ja heillä on keskimääräistä suurempi perhe. Mutta sitten taas verrattuna muihin omaishoitajiin, niin sitten taas on keskimäärin nuorempia. Lähes kaikki alle 65-vuotiaita. Ja tukea he saivat keskimääräistä vähän pidempään ja sitten just enemmän näihin terveydenhoitomenoihin. Siinä oli kaikki, mitä mulla oli sanottavaa.